paina eteenpäin, oikea käänne tuonne yli. Eli tämä peukalo pysyy siinä. Se on vain, se nousi sitten sen verran, että mitä se savikin nousi. Se on se oikea käsi, joka tekee tämä homma. Ja saat harjoitella myöskin, että ihan vasemmalla kädellä ota tästä kiinni ja paina sitä alas. Ja huomaat, että ei tarvitse hurjasti voimaa. Että se on vain, kun sä pidät tämän lujasti kiinni ja vähän vain käytä yhtä voimaa tuossa. Tämä on se hyvä lähtökohta. Painat alas ja poispäin. Että kapia tässä ja leviä täällä ylhäällä. Tämä on se ihanteellinen lähtökohta. Vasen käsi siirtyy tänne sisällä ja näillä sormella paina alas ja oikealla, että sä työnnät tämä keskisormi tätä kohtaa. Paina alas ja työnnät sitä kohtaa. Tasoitetaan tämä pohja ja myös mä nyt haen sen oikea paksuus, että se ei ole liian paksu eikä liian ohut. Edes takaisin. Ja nyt tämän jälkeen ei hoideta tätä pohjaa. Se pohja on nyt valmis. Eli nyt kun sä nostat tätä, ei paina alas, vaan ainoastaan ulospäin. Jos sä paina alas, sitten se rikkoo tämä pohja, tulee reunalla sitten kolo ja keskellä se on korkea. Eli ainoastaan paina ulospäin. Eli molemmilta puolta nyt painan sekä ulospäin että sisäänpäin. Nostan tuo. Ja aika tiivis on nuo renkaat tuossa, että aika hitaasti se on tehty. Että jos sä liian voimakkaasti sitä teet, voi hyvin herkästi tulla semmoinen ohut kautta. Ja hyvin tasaisesti vain nostaa sitä. Että jos Aino oli tekemässä tuollainen kapea ja korkea, että periaatteessa se pitäisi tehdä näin, että sä ensin yrität ohentaa sitä seinää niin paljon kuin on mahdollista. Ja vasta tämän jälkeen ruvetaan kaventaa tätä. Pikkuhiljaa vain nostaa sitä ylimääräistä savia ylöspäin. Ja voi olla, että sä joudut käyttämään tällainen tikku täällä sisällä. Tässä on tekosormi täällä sisällä. Ui, että. Tästä tulee niin hieno tuosta spiraalista. Otetaan saada tuo. Sitä voi korostaa vähän, että se on. Sitä voi survata varmasti myöskin tähän tätä. Tätä ei oikeastaan pysty siis survata jälkeenpäin, mutta
Ne saa olla aika persoonallisia näitä. Että ne eivät välttämättä tarvitse olla ihan suura eikä... Ne on orgaanisia. Viimeiset 2 vuotta kaikki on orgaanisia. Sitten tulee semmonen eläimen sarvi. Antiloopi. Se unicorni. Niin, on niinkö? Esimerkiksi tätä voi vielä saanko olla nostettu se. Tässä näkyy varmaan jotkut lasit Tuo voi aika olla kivasti.